Sin hukkaan menee kyllä se Giuseppe Joe Funicello. Hyvässä vireessä kyllä tänään. Pikkusiirto sinne Funicellolle. Funicello lähtee haastamaan. Ja oi mikä nosto, sieltä pääsee Okoduka takatolpalta. Onpa upea nosto nyt Funicellolta, mutta aivan ei onnistu tämä 21-vuotias nigerialaisvahvistus tekemään kauden kuudetta osumaan. Tässä vedet tilanne uudestaan. Funicello nostaa, Okoduka tulee hyvin sieltä takaa. Oikealla jalalla pääsee ohjaamaan, mutta tällä kertaa tuohon sivuun. Ennättääkö Hyyrynen tilanteeseen? Kyllä ennättää. Hyyrynen keskittää sinne. Takatolpalle tulee, mutta sieltä tulee Funicello taustalta. JJK kuulaa potku kuitenkin. Ja viides kuulaa potku jo. Kamppailussa, mutta ei paljon puutukaan. Vapotku tulee pitkänä, hyvin selvittää kuitenkin Trafford tämän tilanteen. Sitten hyvä liukkuu Funicellolta. Olofsson, joka ei ehkä aivan yhtä hyvä ole tällä kaudella ollut kuin viime kaudella. Kyllä ottelu tärkeys varmasti tulee tässä näkymään. Tässä tämä tilanne aika ikävästi. Vahinkohan se on, mutta sinne tulee arkaan paikkaa kyllä tuomasta. Selvitettyä tilanteen. Hyvin pitää Funicello palloa. Ja nyt on kyllä selvästi IFK saanut otteen pelistä. Saa nähdä. Siirto taakse. Sinaba Hassinen. Ja kovaa taistelua käydään. Varmasti tässä ottelussa ei kyllä... Jää nyt oikeastaan siihen, missä mihin tuo MyPa-pelikin päättyi heidän osaltaan. 2-1 tappio. Kyllä vieraille aloittanut. Onnistunut sen maalin tekemään, joten vielä mutkistuu tässä näiden molempien joukkueiden, etenkin Lahden tilanne. Lahti tosiaan karsijan paikalla 25. pisteessä IFK, puolestaan 27 pistettä, joten kyse kun Niiglistä puhutaan. Ei kyllä, jos MLS on ihan kova sarja, todellakin kova sarja. Siirrettiin paljon vielä, vaikka kausi lopussaan on ja taktiset kuviot ovat aika pitkälti selviä, niin hyvin paljon siinä pystyy kuitenkin kahdessa viikossa tekemään vielä. Se on juuri näin ja kyllä nämä loppukauden pelit tietysti on ja nyt kun panostaa vielä eri... Unkari peliin, Jukka, sinulla on melkoisia muistoja. Rafael pitääkin palloa hetken aikaa ja odottaa, että muut miehet pääsevät mukaan, mutta sen jälkeen hiukan ehkä itsekäskin ratkaisu brasilialaiselta. Pallo Funciellolle laitaan. Vastassa Toivomäki, Funciello, matala. Siinä olisi voinut olla mahdollisuudet kuitenkin hyvää tilanteessa. Jopa 4-5 tilanteita Maria Haminalle. Sieltä tuleekin vaara. Silloin ainakaan tuo suora putoaja paikka ei mitenkään muuta. Että Lahtihan pelaa siitä, silläkin on kuitenkin vaara. Eteen! Rafael jälleen pallossa ja sieltä pelastetaan maaliviiva. Korte viereen! Eikä saa sisään Länsitalo siitäkään, voi voi! Hiukan myös suomalaista turvetta maan pinnasta ja sen takia hiukan epäonnistuu syöttö. Funciello pitää juuri ja juuri pallon pelialueella. Funciello hiukan tulee ehkä. Hiukan ylivieskalaisen FC Ypan kasvattihan. Saksman on täksi kaudeksi. Mä tiedän, kun maalinteossa onnistuu, niin varmasti katse kannattaa tarkasti toisen puolen aikana kiinnittää katse tuohon Lamar Niegelin numero. Että on kyllä Usain Boltin vauhdille laitettu. Mutta on kyse. Toki hiukan mustia pilviä tuossa mennä viikolla tuli. Tuli MyPan taivaalle nimittäin Kauppalehti joukkuun. Ja ei ole kanelaistopparilla ollut hätää ainakaan toisella jaksolla kuin Ricketts. Tää pallo kuitenkin Funciellolle. Pulla IFK miehistöön. Siellä on. Näin uskallan luvata. Funciello. Grubrovic. Hey, hey.
Ahoja vie siellä ilmataistelussa. Tällä kertaa Aho vahvempi. Pallo ajautuu kuitenkin Funsiellolle. Lähtee nousuun Jerzy Komporovic. Saada maaleja aikaiseksi, kun Pele Tuorinen tekee nyt todella tärkeää työtä. Ricketts! Todella haastaus paikassa. Ricketts pitää palloa laukoon, mutta voi, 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 voi. Ääritalo. Melko osoitteeton ja kaiken lisäksi liian matala nostolinjan taakse. Ja näin tästäkään tilanteesta ei tule toistaiseksi tämä valmiimpaa. Brähmönen. Manninen pelaa laitaan Cleaverille. Cleaver saa pallon haltuunsa. Funicello on edessä. Cleaver hakee uutta keskitystä. Ja pallo sivurajasta yli. Hyvän tekeväisyysottelun kehitysvammaisten DUV-joukkuetta vastaan. Teki Tepsille kolmen kauden aikana 27 maalia ja oli kaikin puolin kannattajien. Lähde Funicello ristää pallon hienosti. Saa pallon uudestaan Manninen. Rähmönen tekee juoksua ja hyvä pallo sinne onkin tuloillaan. Funicello pääsee kuitenkin puskemaan sivurajasta yli. Missä mukana oikein mukavasti heti alkuminuutista lähtien. Ja mikä siinä eläessä, kun oma joukkue siirtyy jo toisella minuutilla johtoon. Hieno puolenvaihto. Nyt on Funicello vauhdissa. Keskityspaikkakin olisi Funicello. Kaventaa edelleen sitten korkea keskitys takatolpalle. Pitkä loukkaantumislista, se näkyy erityisesti hyökkäyspäässä, Keke. Joo, nimenomaan. Että hyvin Gruborovic sinne väliin, Koroman taakse, Funicello, Koroma liukastelee. Ja peräti 13 ulkomaalaisvahvistusta joukkueesta löytyy. Eli ihan siis nämä viimeaikaiset ja viime viikkoja. Selvyyksiä Haka puolustuksessa. Kuivasta pelaa Koromalle. Funicello ehtii kuitenkin väliin. Onnekas jättänyt Olofssonilta. Eka Lee pelaa Funicellolle. Funicello hienosti sinne taakse. Siellä on Olofsson. Palloveikoista Hakaan on saanut nyt tämä loppukauden aikana tultuaan tamperelaiseen seurasta täynnä. Mariehamina IFK tältä areenalta kerran ne ottanut. Chavez pelaa varman päälle tässä tilanteessa. Funicello ja oi pistää hienosti putketeen. Ja paikka ja syöttö taaksepäin ja vielä! Vielä oli syntyä paikka. Uusia keskityksiä tulee ja nyt siellä on vaikka kuinka paljon keltapaita. Ohittaa myöskin Mattilanen. Nyt on Okoduka keskitys paikassa, pelaa sinne maalille. Pesonen torjuu ja Haka purkaa aina sinne keskialueelle asti. Huikea loppu on tulossa putoamiseen taistossa. Loistavasti pelaa Funicello tämän tilanteen. Pitää pallon niille halussa, lähtee sitten itse laukomaan. Voi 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 kun oli. Oksi IFK itsellensä hommaa tee kyllä tällä pelirakentelulla. Nyt ihan näyttävästi laitaa nää Funicello. On kyllä ihan kiitettävästi tullut tukemaan näitä hyökkäyksiä. Toistaiseksi toisen puoliskon ainoa Haka hyökkäys ja se lähtee jälleen vasta hyökkäyksestä. Jaamo Sekalin pallon menetyksestä. Takaisin laitaa. Ja nyt pääsee sitten jälleen vähän IFK. Funicello laidalla väliin ja sitten tulee purku ja vapaa potku. Funicello nyt turmen pinnassa, toivottavasti ei mitään pahempaa ollut siinä. Vaihto tulossa sen on tekemässä. TPS-pelissä Paatelainen ja Anttilainen loukkaantuivat. Jotain hyvää oli siis siinä pelissä se, että Mariehamn IFK voi. Sen jälkeen kun mies Hakasta saarelaispopposeen siirtyi. Nyt kulkee pallo nätisti keltapaidoilla tämän ryhmän ansiosta. Puolitoista minuuttia. Siihen lisää aika päälle. Pallo laitaan. Keskitys korkeana ja jälleen vähän. Okoduka.
pyörii ja saa pelattua siihen viereen. Nyt tulee ihan kohtalaisesti. Buffington now casts a gear and tries to send it. I think he was looking to the far side for Buffington. Or check that for Massey, rather. Couldn't get it all the way through to him. Here's a big burst here for Funicello. Funicello for Maryland lets a crack go, and that one just goes up and over. To the far side, and again, Funicello, who's been strong back there getting into play, done a great job at that back position for Maryland tonight. Gets another foot on it there as Maryland gains control again.